Teuvo, sinä olet puhdas sydämisin kansalainen. Joo. Ja siitä hyvästä annan sinulle kultaisen höyhenen. Joo. Olet Niin. valmis ja ainoa, joka voi tehdä vallankumouksen Niin. ja murtaa vallan pallon. Joo. Joten ole rohkea ja hyvä ja Joo. jalo. Siis mene Niin. ja murra valta mammonan. Joo. Hyvä Teuvo. Hyvä. Voi ei, on viesti kuningaalle, kuningas vaarassa, vallankumous, kuningas varo, minä tuon viesti, lakeja tuo viesti tulee, matkalla on täällä, vielä matka, vielä. Minä olen kuningas Paska. Aion nostaa verot pilviin ja riistää teitä kansalaisia saadakseni valtaa ja naisia. Mitäs vielä Jyrki? Ja tuhkatkin nyt perästä. Ja vie tuhkatkin pesästä. Quack. Voi ei, hirveä kamala kuningas, Kuningas, sinä on kuningas, sinä olet. Minulla viesti teille, tärkeä viesti. Minä näin Ritari, hän sai sulan, hän tulee tekemään vallankumouksen ja te olette vaarassa, kun minä tulin viimeisillä voimillani. No mitäs helvettiä, Jyrki? Teidän majesteettimme, minä hoidan asian. Vai että vallankumous. Päivän vallankumousta tulin tekemään, että... Joo, eli sellainen lomake täytyy täyttää ensin käydään tuolta Niin. sen lomakkeen, täytellään se ja katsellaan sitten Joo. eteenpäin, että... Joo. Kuningas Paska, tulin tekemään vallankumouksen. Se oli siis totta. Onko se lomakkeet täytetty vähän, uskallan epäillä. Joo. No mulla on ne tossa. Ne lomakkeet tossa vieressä. Perkele, vittu. Kai se on sitten mentävä. Ei saatana, vittu. Eläköön uusi kuningas. Quack. Ei, mahtavaa, kuningas, ihan vallankumous.